Aloitetaan ruoanlaitosta. Tiesitkö, että suurin osa ihmisistä keittää pastan väärin? Vesiin lisätään öljyä, vaikka se estää kastikkeen tarttumisen. Lisäksi moni unohtaa suolata veden kunnolla. Oikea tapa on käyttää runsaasti suolaa ja jättää öljy pois. Näin saat täydellisen pastan joka kerta. Siivouksessa moni käyttää liikaa puhdistusainetta, mikä jättää pinnoille kalvon ja kerää likaa nopeammin. Vähemmän on enemmän. Käytä vain ohut kerros puhdistusainetta ja pyyhi huolellisesti. Lisäksi mikrokuituliina on tehokkaampi kuin tavallinen rätti. Se kerää pölyn eikä vain siirrä sitä paikasta toiseen. Teknologian käytössä moni jättää hyödyntämättä pikanäppäimet ja automaattiset toiminnot. Esimerkiksi tietokoneella voi säästää tunteja viikossa opettelemalla muutaman näppäinyhdistelmän. Myös puhelimen asetuksista löytyy piilotettuja toimintoja, jotka nopeuttavat arkea, kuten ajastetut hiljaiset tilat ja älykkäät ilmoitukset. Kokeile ja ylläty! Nukkuminen on monelle haaste, mutta harva tietää, että sängyssä pyöriminen johtuu usein väärästä unirytmistä ja liiallisesta ruutuajasta illalla. Kokeile siirtää puhelin pois makuuhuoneesta ja noudata säännöllistä nukkumaan menoaikaa. Jo viikon jälkeen huomaat, miten paljon virkeämpi olet aamulla.